Pekka, sai uuden lelun tuossa päivänä netistä. Tässä on mahtava Epiphone kitara. Tuntuu tykkävä sitä paljon. Että onneksi olkoon vaan. Hyvä ja halpa. Tuli tota joulun näin elokuun alkupuolella. Okidoki. Se on semmoista in the Babylon. Yeah, yeah. Okei. Tämä seuraava kappale on omistettu Unkarin diktaattorille Viktor Orbánille ja Englannin uudelle kloonille Boris Jeltsin. Anteeksi, ei Jeltsin vaan. Boris. Ja tämä on Eurooppa rules OK. Pitkä marssi vapauteen. Thank you.